Kääntykää Raamatun viimeiselle sivulle, ilmestyskirjaan lukuun 22. Me katsotaan jakeesta 10, jakeeseen 21. Ja hän sanoi minulle, älä lukitse tämän kirjan profetian sanoja, sillä aika on lähellä. Vääryyden tekijä tehköön edelleen vääryyttä, ja joka on saastainen saastukoon edelleen, ja joka on vanhurskas tehköön edelleen vanhurskautta, ja joka on pyhä pyhittyköön edelleen. Katso, minä tulen pian, ja minun palkkani on minun kanssani, antaakseni kullekin hänen tekojensa mukaan. Minä olen A ja O, ensimmäinen ja viimeinen. Alku ja loppu. Autuaat ne, jotka pesevät vaatteensa, että heillä olisi valta syödä elämän puusta, ja he pääsisivät porteista sisälle kaupunkiin. Ulkopuolella ovat koirat ja velhot, ja huorintekijät ja murhaajat, ja epäjumalan palvelijat ja kaikki, jotka valhetta rakastavat ja tekevät. Minä, Jeesus, lähetin enkelini todistamaan näitä teille seurakunnissa. Minä olen Daavidin juurivesa ja hänen suvustansa se kirkaskoin tähti. Ja henki ja morsian sanovat, tule, ja joka kuulee sanokoon, tule, ja joka janoaa tulkoon, ja joka tahtoo ottakoon elämän vettä lahjaksi. Minä todistan jokaiselle, joka tämän kirjan profetian sanat kuulee, jos joku panee niihin jotakin lisää, niin Jumala on paneva hänen päällensä ne vitsaukset, jotka ovat kirjoitetut tähän kirjaan. Ja jos joku ottaa pois jotakin tämän profetian kirjan sanoista, niin Jumala on ottava pois sen osan, mikä hänellä on elämän puuhun ja pyhään kaupunkiin, joista tässä kirjassa on kirjoitettu. Hän, joka näitä todistaa, sanoo, totisesti minä tulen pian. Aamen. Tule Herra Jeesus. Herran Jeesuksen armo olkoon kaikkien kanssa. Amen. Nämä ovat Raamatun viimeisen kirjan viimeiset jakeet. Se alkaa apostoli Johanneksen historiallisesta asiayhteydestä, tämä kirja siis, kun Kristus lähettää 7 kirjettä 7 seurakunnalle luvuissa 2 ja 3. Tätä seuraa näkyy luvuissa 4 ja 5, hallitsevasta Kristuksesta, jota palvotaan luvussa 4 luojana ja luvussa 5 pelastajana. Luvusta 6 aina lukuun 22 meille paljastetaan useaan otteeseen historian kulku eri näkökulmista aina tuomiopäivään saakka. Ne sisältävät paljastuksia Kristuksen todellisen seurakunnan ja valheseurakunnan taistoista, hyvistä ja huonoista ajoista, jumalattomien tuomioista ja lopullisen tuomiopäivän peljättävyydestä ja ihanuudesta. Aivan ennen lukemiamme jakeita Johannekselle on näytetty uusi taivas ja uusi maa kaikessa kunniassa. Seurakunta on täydellinen Jerusalem, joka täyttää koko maan, eikä minkäänlaista vääryyttä ole löydettävissä hänestä. Jumalattomat ovat karkotetut iankaikkisesti. Paratiisi on palautunut maan päälle luomakunnan eheydyttyä. Täydelliset olosuhteet rakentaa, laajentaa, levittää Jumalan kirkkautta puhtaan Jumalan palveluksen, kulttuurin eli taiteen, musiikin, urheilun, ruuan kautta on katettu. Herra Jeesus Kristus on kaiken keskipiste, ja seurakunta onkin mukautunut hänen kaltaisekseen. Ja vain iankaikkisuus voi paljastaa meille, kuinka suuri ja täysi elämä lopulta se on elää uudessa maassa ja taivaassa. Mutta kirja päättyy ei näihin tapahtumiin, vaan Kristuksen viimeiseen kutsuun. Se tietysti huomioi tässä kutsussa viimeisen päivän, mutta se keskittyy puhumaan tässä ajassa oleville, kuka ikinä lukeekaan, vastaamaan tähän Kristuksen käskyyn.
Vielä kerran hän kertoo, kuka hän on, mitä hän käskee, kenet hän kutsuu iankaikkiseen elämään ja kenet hän tuomitsee iankaikkiseen kadotukseen. Jolla on korvat kuulla, se kuulkoon. Kristuksen identiteetti, jae 13 ja jae 16. Minä olen alfa ja omega, ensimmäinen ja viimeinen, alku ja loppu. Minä olen Daavidin juurivesa ja hänen suvustansa se kirkas kointähti. Herra Jeesus on tasa-arvoinen yhtä olemusta isän ja hengen kanssa. Tässä tulee jälleen esille, ei ole aikaa, jolloin hän ei ollut. Ei ole loppua, jossa hän ei ole. Hän on ajan yläpuolella siellä, missä jokainen historian hetki on välitön presens. Johannes sanoi evankeliumissaan, alussa oli sana ja sana oli Jumalan tykönä ja sana oli Jumala. Tämä myös puhuu hänen arvostaan. Kuinka hän olemukseltaan on muuttumaton, sama eilen, tänään ja iankaikkisesti. Täysin uniikki, kaiken luodun yläpuolella, niin kuin Paavali sanoo. Hän on ruumiin seurakunnan pää, joka on alku, esikoinen kuolleista nousseiden joukossa, että hän olisi kaikessa ensimmäinen. Kuningasten kuningas, herrojen herra, jonka edessä tulee polvistua. Mutta hän on myös todellinen ihminen, Daavidin juurivesa ja tämän suvun kirkas kointähti. Jesajahan julistaa, kuinka lapsi syntyy neitsyestä, jonka hartioilla on herraus, jonka nimi on väkevä Jumala, iankaikkinen isä. Hänen syntymäpaikkansa on Miikan mukaan Betlehem, ja ollen Daavidin suvusta hän on lopullinen vanhurskas kuningas, joka hallitsee tällä hetkellä kaikella auktoriteetilla taivaassa ja maan päällä. Iankaikkinen poika kyllä siis lisäsi ihmisluonnon itseensä inkarnaation kautta. Ja näin Raamatun viimeisissä jakeissa meitä jälleen muistutetaan tästä välttämättömästä mysteeristä, jota me emme voi ymmärtää, mutta jota ilman me emme myöskään pelastu. Hän on todellinen Jumala, todellinen ihminen yhdessä persoonassa. Ja yhtä oleellista on pitää kiinni hänen työstä. Hän on seurakunnan ylkä, joka antoi itsensä sen edestä, voitti kuoleman ja henkensä kautta kutsuu omansa luokseen. Joten katsokaamme Kristuksen käsky ja säädös, jae 10. Älä lukitse tämän kirjan profetian sanoja, sillä aika on lähellä. Vääryyden tekijä tehköön edelleen vääryyttä, ja joka on saastainen saastukoon edelleen, ja joka on vanhurskas tehköön edelleen vanhurskautta, ja joka on pyhä pyhittyköön edelleen. Katso, minä tulen pian, ja minun palkkani on minun kanssani, antaakseni kullekin hänen tekojensa mukaan. Kun Daniel oli saanut näkynsä, käski enkeli häntä lukitsemaan näkemänsä, mutta Johannes saa toisenlaisen käskyn. Hänen ei tule piilottaa ilmestystään, vaan julistaa se kaikille. Miksi? Koska uutta ilmoitusta ei ole enää tuleva. Nämä ovat Kristuksen viimeiset profeetalliset sanat seurakunnalle aikojen loppuun asti. Uutta kirjaa ei ole tulossa, uutta näkyä, joka voidaan kirjoittaa alas, näin sanoo Jumala, ei enää ilmesty. Raamattu on valmis, se on täydellinen, siihen ei lisätä. Tämän lisäksi nämä näyt sisälsivät jo tapahtumia, jotka olivat aivan kulman takana. Tai olivatkin jo tapahtuneet. Esimerkiksi luku 12 käsittelee alussa Kristuksen jo tapahtunutta maanpäällistä elämää ja pakomatkaa Egyptiin pienenä lapsena. Kirjeet seitsemälle seurakunnalle tuli toimittaa välittömästi. Seurakunnan tuli saada tietää, että Kristus on oleva seurakuntansa kanssa kaiken lävitse, että hän kuljettaa heidät voittoon ja palaa takaisin tuomitsemaan elävät ja kuolleet. Herra Jeesus myös ilmoittaa kaksijakoisen säädöksensä
ihmisiä kohtaan. Tuomion ja armon. Tässä on selkeä viittaus Danielin kirjaan lukuun 12 ja 10. Monet puhdistetaan, kirkastetaan ja koetellaan, mutta jumalattomat pysyvät jumalattomina. Hänen tuomionsa vihan astioille on, että hän hylkää heidät, eikä vedä heitä iankaikkiseen elämään. Raamattu opettaa pelottavasti Jumalan sallivan monen kartuttaa syntiensä määrää tuomiota varten. Roomalaiskirje 2 ja 4. Vai halveksitko hänen hyvyytensä ja kärsivällisyytensä ja pitkämielisyytensä runsautta, etkä tiedä, että Jumalan hyvyys vetää sinua parannukseen. Kovuudellasi ja sydämesi katumattomuudella sinä kartutat päällesi vihaa vihan ja Jumalan vanhurskaan tuomion ilmestymisen päiväksi. Heidän ulkoinen rauha ja menestys ei ole merkki siunauksesta, vaan tuomiosta. Näin saarnaajan kirja luku 11 ja 9. Iloitsen nuorukainen nuoruudessasi, ja sydämesi ilahuttakoon sinua nuoruusikäsi päivinä. Vaella sydämesi teitä ja silmiesi halun mukaan, mutta tiedä, Jumala tuo sinut tuomiolle kaikesta tästä. Tämä on tuomio, kun Jumala antaa ihmisen mennä oman tiensä loppuun. Jumala ei siis hyväksy tai käske ihmistä tässä tekemään syntiä, mutta tuomiopäivän varmuuden tähden hän pitkämielisyydessään kärsii ja sallii jatkuvan jumalattomuuden omia pyhiä tarkoituksiaan varten. Armon säädös, jonka Kristus ilmoittaa, on taas suuri lohtu ja lupaus jokaiselle kristitylle. Jumala ei tule jättämään aloittamaansa työtä kesken, eikä yksikään uudesti syntynyt voi olla etenemästä pyhityksessä. Me olemme armon astioita, niin kuin Juudaksen kirjeessä sanotaan, johon Jumala kaataa ja vuodattaa armoa armon päälle. Pyhä Henki ohjaa meidät totuuteen, kasvattaen jokaista seurakunnan sanan, rukouksen, sakramenttien ja opetuslapseutuksen kautta. Koettelemukset, lankeemukset, vainot ja kiusaukset eivät pysty tuhoamaan Jumalan työtä, niin kuin aiemmin luvattiin, ilmestyskirja 17 ja 14. He sotivat karitsaa vastaan, mutta karitsa on voittava heidät, sillä hän on Herrain Herra ja kuningasten kuningas, ja kutsutut ja valitut ja uskolliset voittavat hänen kanssansa. Ja nyt jakeet 14 ja 17, Kristuksen kutsu. Autuat ne, jotka pesevät vaatteensa, että heillä olisi valta syödä elämän puusta, ja he pääsisivät porteista sisälle kaupunkiin. Ja henki ja morsian sanovat, tule, ja joka kuulee, sanokoon, tule, ja joka janoaa, tulkoon, ja joka tahtoo, ottakoon elämän vettä lahjaksi. Tässä meillä on evankeliumin avoin kutsu syntisille tulla Kristuksen luokse ja elää. Herra käyttää metaforaa vaatteista. Vaatteet edustavat kelpaavuutta Jumalan edessä. Linnan juhliin ei mennä rääsyissä, vaan arvolle sopivassa puvussa. Likaiset vaatteet edustavat likaista sydäntä, kun taas puhtaat vaatteet edustavat pyhyyttä ja mukautumista Jumalan tahtoon. Yksikään meistä ei omaa tällaista vaatetta itsessämme. Jokainen meistä on syntynyt synnissä, on alusta asti vailla puhtautta. Job 14.4. Syntyisikö saastaisesta puhdasta? Ei yhden yhtäkään. Roomalaiskirje 3 ja 10. Ei ole ketään vanhurskasta, ei ainoatakaan, ei ole ketään ymmärtäväistä, ei ketään, joka etsisi Jumalaa. Ongelmamme on myös, että me voi itse pestä sydäntämme puhtaaksi. Tämä on velvollisuutemme, mutta meillä ei ole siihen voimaa eikä välineitä. Tämän tähden Raamattu sanoo, Roomalaiskirje 5 ja 6. Meidän vielä ollessamme heikot, kykenemättömät, kuoli Kristus oikeaan aikaan jumalattomien edestä.
hänen kauttansa on avattu tie puhdistukselle, niin kuin Sakaria profetoi 13.1. Sinä päivänä on Daavidin suvulla ja Jerusalemin asukkailla oleva avoin lähde syntiä ja saastaisuutta vastaan. Riippumatta siitä, kuinka syntinen ja jumalaton olet, jos sinä katsot Kristuksen ristintyöhön uskomalla, että hän on tullut pelastamaan sinut, hänen puhdas verensä on avoin lähde, jossa saat kylpeä. Tämä evankeliumin kutsu on tänään annettu sinulle Kristukselta, Pyhän Hengen voimassa ja seurakunnan kautta. Tule. Jos sinä tahdot elämän, sinä voit tulla. Jos sinulla on jano, sinä saat juoda. Sinun ei tarvitse maksaa eikä tehdä itseäsi kelvolliseksi. Uskon kautta Jumala antaa sinulle kaiken tarvittavan pelastukseen ja uuteen elämään. Joten käänny pois synnin tieltä ja astu Kristustielle, joka on ainoa reitti isän luoksi. Kristuksen varoitus jakeessa 15 ja 18. Ulkopuolella ovat koirat ja velhot ja huorintekijät ja murhaajat ja epäjumalan palvelijat ja kaikki, jotka valhetta rakastavat ja tekevät. Minä todistan jokaiselle, joka tämän kirjan profetian sanat kuulee, jos joku panee niihin jotakin lisää, niin Jumala on paneva hänen päällensä ne vitsaukset, jotka ovat kirjoitetut tähän kirjaan. Ja jos joku ottaa pois jotakin tämän profetian kirjan sanoista, niin Jumala on ottava pois sen osan, mikä hänellä on elämän puuhun ja pyhään kaupunkiin, joista tässä kirjassa on kirjoitettu. Tässä annetaan kaksi varoitusta. Ensimmäinen on yleinen, toinen on tarkentava. Synnin tie johtaa helvettiin ja erityisesti sinun suhteesi Raamattuun voi kertoa meille täysin, tunnetko sinä Jumalan vai et. Raamatun editoiminen, sen lantraaminen johtaa helvettiin. Ensimmäisessä varoituksessa Kristus tiivistää, mitä tarkoittaa olla Jumalan lain rikkoja. Ihminen on lopullisessa analyysissä sydämen tasolla koko lain rikkoja, mutta ei ole ongelmallista todeta tietyn synnin identifioivan tiettyä henkilöä. Se, että toteamme useaan otteeseen puolisoaan pettäneen olevan avionrikkoja, ei ole sanoa, etteikö hän olisi myös valehtelija tai murhaaja. Se, että abortin tehnyt on ensisijaisesti murhaaja, ei kiistä sitä, etteikö tämän sydän ole täytetty myös jokaisella muulla jumalattomuudella. Luonnollisella ihmisellä on aina tietynlaiset synnit, joiden orjana ja palvelijana hän erityisesti toimii. Nämä ovat esimerkiksi haureus, New Age, siis velhoilu, väärän uskonnon tunnollinen noudattaminen, siis epäjumalan palvelus, juoruilu tai varastaminen. Kristus sanoo näiden kaikkien joutuvan kadotukseen. Koirat, velhot, huorintekijät, murhaajat, epäjumalan palvelijat. Kristus ei siis sano, että vain pahimmista pahimmat joutuvat kadotukseen, kun taas pikkusyntejä tekevät eivät tule tuomituksi. Ei. Ei ole yhtäkään niin pientä syntiä, niin kuin tunnustimme, mikä ei ansaitse ja saa osakseen Jumalan tuomiota tulevassa ajassa. Evankeliumin hyvät uutiset ovat kuitenkin, ettei ole syntiä niin suurta, joka voisi estää pelastumasta niitä, jotka todellisesti katuvat. Kaikki nämä Kristuksen mainitsemat synnit ovat muualla osoitetut armahdetuksi. 1 Korintolaiskirje 6 ja 9-11.
Eivät huorintekijät, ei epäjumalan palvelijat, ei avionrikkojat, ei hekumoitsijat, eikä miehimykset, eivät varkaat, ei ahneet, ei juomarit, ei pilkkaajat, eivät anastajat saa periä Jumalan valtakuntaa. Ja tuollaisia te olitte ennen jotkut teistä, mutta nyt te olette vastaanottaneet peson. Te olette pyhitetyt, te olette vanhurskautetut meidän Herramme Jeesuksen Kristuksen nimessä ja meidän Jumalamme hengessä. Paavali siis vahvistaa kyllä, ettei yksikään jumalaton peri taivasten valtakuntaa, mutta on yksi poikkeus. Jumala voi muuttaa syntisen tässä ajassa. Hän voi uudesti synnyttää, pestä, pyhittää ja siten armon kautta tuoda likaisimmankin elämän eläneen ihmisen taivasten valtakuntaan. Ja kun me nautimme ehtoollista, me tunnustamme, että Jumala on muuttanut meidät ja puhdistanut meidät. Parannuksen teko on välttämättömyys. Ne, jotka pysyvät synnin tiellä, eivätkä tahdo taistella sitä vastaan Jumalan armosta, ne tulevat tuomituiksi. Toinen varoitus, jonka Kristus antaa, on kohdistettu meidän suhteeseemme koskien Raamattua. Koska kyseessä on Raamatun viimeinen kirja, Jeesus sanoo, kyllä, älä lisää mitään ilmestyskirjaan, mutta hän myös sovellutuksen kautta sanoo selkeästi, älä lisää mitään, mihinkään minun sanani. Älä väitä, että on tulossa uutta ilmoitusta. Älä väitä, että on tulossa uusi pyhä kirja, niin kuin muslimit tai mormonit uskovat. Moni sanoo rakastavansa Jumalaa, mutta totuus tulee ilmi, kun tarkastelemme suhdetta Raamattuun. Puritaani Thomas Boston käytti aikanaan mahtavaa esimerkkiä siitä rakkaudesta, joka jumalattomalla on Jumalaan. Tämä rakkaus luonnollisella ihmisellä, näillä liberaaleilla ja modernisteilla ja muilla, on samanlainen rakkaus kuin Jaakobin rakkaus Leaa kohtaan. Miksi Jaakob rakasti Leaa hääpäivänä ja yöllä aviovuoteessa? Koska hän luuli tämän olevan Raakkel. Niin kauan kun hän ei nähnyt morsiammen päähineen taakse, kuvitteli Jaakob Lean olevan Raakkel. Mutta kun aamu tuli, totuus paljastui hänelle. Ja samoin on jumalattoman laita. Oi, minä rakastan Jeesusta, minä seuraan Jeesusta. Mutta kun paljastuu, kuka Jumala todellisuudessa on, kun hän ei olekaan hänen kaltaisensa, eikä samaa mieltä asioista, kun hän katsoo sinne Raamatun päähineen taakse, hän näkee, kuka Jumala todellisuudessa on. Ja silloin paljastuu, mitä hän totisesti ajattelee Jeesuksesta. Jumalaton kuvittelee, että Kristus on samanlainen kuin hän, samaa mieltä asioista eikä etsi totuutta. Ja kun hänelle paljastuu tämä, että kyseessä on muuttumaton, pyhä, kaikki valties, kaiken synnin rankaisija ja tuomitsija, ihminen kalpenee ja kokee olonsa varsin kiusalliseksi. Kun Teemu Laajasalo joutuisi tunnustamaan, että Herra Jeesus Kristus lähetti tulikivet sodomiittien päälle. Ja tämä hänen asenteensa tätä syntiä kohtaan ei ole muuttunut. Niin tiedämme, miten hän alkaisi esimerkiksi tuntemaan olonsa. Hän vain esimerkkinä monesta muusta liberaalista. Tällöin ihmisen viha ja ylpeys alkaa nousemaan. Veri kiehuu, pää muuttuu punaiseksi. Kiusallinen olo iskee. Ajatus tällaisen Jumalan palvomisesta puistattaa.
luonnollista ihmistä. En ikinä voisi palvella Jumalaa, joka ei millään mittakaavalla hyväksy elämäntapaani. En voi palvoa Jumalaa, joka antaisi vain yhden tien pelastukseen. En ikinä voisi uskoa Raamattua, joka opettaa yhtä ja toista miesten ja naisten välisistä rooleista. Jumala tietää ihmisen olevan näin ylpeä ja sokea. Hän tietää, niin kuin yksi saarnaaja käytti esimerkkiä, että Raamatun ilmoitus on niin kuin kupillinen omenamehua, mutta jumalaton ei tykkää omenamehusta ja se lantraa sitä vedellä niin kauan, kunnes kaikki omenan maku häipyy pois ja jäljellä on ainoastaan vettä. Ja silti hän sanoo, minä uskon Raamattuun. Jumala tietää tämän ja sen takia hän varoittaa ihmistä tästä taipumuksesta. Meidän ei tule uskoa jokaista henkeä eikä uskoa sydäntämme. Meidän sydämemme on paha. Jokainen pyrkimys tehdä Jumalasta ja hänen sanastaan aikaan sopiva, siis jumalattomalle kelpaava, on puistattavaa hänen edessään. Jokainen anteeksi pyyntö, jonka palkkapappi pyytää televisiossa koskien historiallista kristillistä moraalia, on kauhistus Herralle. Psalmi 50 ja 16. Jumalattomalle Herra sanoo, mikä sinä olet puhumaan minun käskyistäni ja ottamaan minun liittoni suuhusi, sinä joka vihaat kuritusta ja heität minun sanani selkäsi taakse. Jokainen pyrkimys laajentaa pelastuksen tietä muihin uskontoihin tai hyviin pyrkimyksiin on oksettavaa Jeesuksen silmissä. Jesaja 44 ja 8. Onko muuta Jumalaa kuin minä? Ei ole muuta pelastuskalliota, minä en ketään tunne. Evankeliumin leikkeleminen ja tiivistäminen vain ajallisten asioiden parantamiseen on laittaa hevonen vaunujen taakse. Oikeudenmukaisuuden ja muutoksen etsiminen nykyajan teorioilla, jotka hylkäävät Jumalan lain oikeuden standardina, on Kristuksen lähetyskäskyn rikkomista. Jumalan sana on kaiken elämän ja opin ylin ja ainut auktoriteetti, joka on virheetön. Ei ole elämän osa-aluetta, jossa Jumalan sana voidaan sivuuttaa. Raamatussa on itse asiassa varsin puhuttelevia esimerkkejä siitä, mitä käy, kun ihminen muuttaa Jumalan selkeän käskyn itselleen sopivaksi. Esimerkiksi Saul. Hän oli saanut selkeän käskyn toimia tuomion instrumenttina, mutta mitä hän teki? Hän totteli osittain, mutta korotti oman viisautensa tiettyjen käskyjen ylitse ja ei kokenut enää Jumalan käskyn sitovan häntä. Ensimmäinen Samuelin kirja 15 ja 22. Haluaako Herra polttouhreja ja teurasuhreja yhtä hyvin kuin kuuliaisuutta Herran äänelle? Katso, kuuliaisuus on parempi kuin uhri ja tottelevaisuus parempi kuin oinasten rasva, sillä tottelemattomuus on taikuuden syntiä ja niskoittelu on valhetta ja kuin kotijumalain palvelusta. Koska sinä olet hyljännyt Herran sanan, on myös hän hyljännyt sinut, etkä sinä enää saa olla kuninkaana. Minä en palaja sinun kanssasi, sillä sinä olet hyljännyt Herran sanan ja Herra on myös hyljännyt sinut. Niin, että et enää saa olla Israelin kuninkaana. Hän, joka on Israelin kunnia, ei valehtele eikä kadu. Ottakaamme siis vaari Kristuksen varoituksesta. Hän on vannonut eikä ilmoitustaan kadu. Hän ei kadu lupaustaan pelastaa eikä lupaustaan tuomiota. Jos sinä tänään nöyryt Jumalan edessä ja astut liittoon Herran kanssa, hyljäten vääryyden, luottaen yksin häneen, sinä pelastut. Hän toivottaa sinut tervetulleeksi niin kuin tuhlaajapojan. Hän järjestää suuret juhlat sinun kunniaksesi. Sinä saat varmuuden, ilon ja autuuden. Hänen rakkautensa ei horju eikä muutu. Hän on iankaikkisuudesta asettanut rakkautensa valittuihin, niihin, joille hän uskon myös antaa. Mutta tiedä, tämä. Loppupelissä Jumala ei rakasta ketään ihmistä Kristuksen ulkopuolella.
Hän on pitkämielinen tässä ajassa ja antaa hyviä lahjoja jopa jumalattomille. Mutta on tulossa aika, jolloin tämäkin ajallinen laupeus loppuu. Ja silloin hän ei vuodata yhtäkään kyyneltä jumalattoman puolesta. Hän iloitsee vääryyden tuomitsemisessa ja vanhurskauden voitossa. Roomalaiskirje 9.22. Jumala tahtoo näyttää vihansa ja tehdä voimansa tiettäväksi. Sen tähden hän on suurella pitkämielisyydellä kärsinyt vihan astioita, jotka ovat valmiit häviöön, tuhottavaksi. Ilmestyskirja kertoo, miten syntiset reagoivat Kristuksen paluuseen. He pakenevat, piiloutuvat, pyytävät vuoria peittämään itsensä, mutta ei ole pakoreittiä. Meri, tuonela ja kuolema antavat kaikki ihmiset Jumalan eteen. Kun siis luemme ilmestyskirjan viimeiset kaksi jaetta, ymmärtäkäämme, että vain Kristuksessa oleva ihminen voi odottaa viimeistä päivää ilolla. Hän, joka näitä todistaa, sanoo, totisesti minä tulen pian. Aamen, tule Herra Jeesus. Herran Jeesuksen armo olkoon kaikkien kanssa. Me odotamme häntä ilolla, sillä Jumala on muuttanut sydämemme rakastamaan häntä ja vanhurskautta. Me vihaamme omaa syntiämme ja tahdomme siitä eroon. Kristuksen paluu on suurin toivomme, sillä silloin me vapaudumme synnin läsnäolosta, kiusauksista. Kaikki kapina häntä vastaan kukistetaan. Joten kysymys on, onko tämä myös sinun toivosi? Rakastatko sinä Herraa Jeesusta? Oletko saanut kokea hänen rakkautensa, joka peittää pimeytesi? Amen.